Eli täällä aamuisen haastattelussa Marko Keränen tanssia täällä Jarkko Tammisen Starshown pressissä. Ja mitä kautta sä alun perin tunnet Jarkon? Mä oon yhdessä leffassa, Elias Koskimiehen leffassa koreografin, missä Jarkko oli näyttelijänä, niin elokuvan nimi taisi olla Päivät kuin unta, niin sieltä Jarkon kanssa tutustuttiin ja sitten me on tehty paljon yhteistyötä. Joo, mikä on sun rooli tässä Jarkon showssa? Mä toimin sekä koreografina ja sitten tanssijana, eli sekä lavalla että lavan takana. Onko Jarkko sitten koskaan imitoinut sua? On se varmasti, ei se ehkä ihan uskaltanut lähteä sen. Mä pitäisi ehkä toivoa. Ei se, kyllä sen takia aina tiettyjä manereita ja tämmöisiä nostelee esille kaikilta ihmisiltä, mutta ei varsinaisesti imitoi. Okei, mennään sitten tuohon tanssitaustaan. Kuinka pienestä pitäen sä oot tanssinut? Ihan eka kerran 7-vuotiaana, mutta sitten mä pidin pitkän tauon ja aloitin 13-vuotiaana tanssin ja sitten minä olen tanssin oikeastaan päivittäin. Okei, no kuinka paljon sä nykyään tanssit viikossa? Paljonko tulee tunteja? Opetan semmoisen 15 tuntia viikossa ja sitten siihen keikat ja treenit päälle. Kyllä se siinä 20 hujakoilla vähintään menee viikossa. Joo, no onko tanssimista helppoa, kun se on osaa, vai onko se haaste se, mikä motivoi jatkamaan? Ei se helppoa ole. Aina uudet keikat ja uudet koreografiat ja nyt en enää itse kilpaile, niin sinällään ei ole semmoista kilpailumotivaattoria, mutta kyllä kaikki esiintymistä muut vaatii sen treenit, kyllä se haaste on se, mikä pitää miehen tiellä. Okei, no sä oot Suomen kiistatta tunnetuimpia tanssijoita, niin kuinka paljon sua pysäytellään kadulla? Kiistatta tunnetuin tanssi, kuulostaa... Tunnetuimpia. Joo, ei näin. Siis ehkä jonkun tunnetuin verran. Sanotaanko, että mitä kauemmas menee pääkaupunkiseudulta, sitä enemmän. Ihmiset on jotenkin ehkä rohkeampia juttelemaan ja ehkä kiinnostuneempia. Täällä Helsingin päässä pyörii niin paljon tuttuja ihmisiä eri medioista, että ei niin paljon herätä huomiota. Mutta esimerkiksi kotikaupungissa Oulussa, niin kyllä mulle aika paljon tullaan jutustelemaan. Joo, sit sä oot ollut lukuisia kertoja mukana tässä Tanssii tähtien kanssa ohjelmassa, niin sä muun muassa Laura Voutilaisenkin kanssa tanssit, hänkin on täällä tänään, niin millä perusteella noi tanssiparit valittiin tuossa ohjelmassa? Siellä on tuotantotiimi ja casting itse, että kuka kenellekin. Mä en tiedä, minkä verran sitten nyt viime vuosina julkikset itse on toivonut, koska meistä tanssiopettajistakin tuli jollakin tasolla vähän tuttuja ihmisiä, niin että on saattanut olla myös sitä, mutta kyllä siellä katsotaan vähän, että minkä ikäinen, minkä mittainen ja minkälaiset henkilökemiat voisi olla, että kuka kenellekin sopii, että kyllä siellä niitä on mietitty. Joo, no sitten viimeinen kysymys. Onko sulla parhaillaan jotain muita projekteja tässä käynnissä? Koko ajan on vaikka minkäännäköistä projektia. Nyt syksyksi esimerkiksi tämän Jarkon show lisäksi on monenlaista viritelmää, mutta niistä sitten myöhemmin. Mutta kivoja hommia on paljon ja täytyy sanoa, että kiitollisena otan niitä vastaan, koska nyt syksy näyttää hyvin täyteiseltä. Okei, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.